hyvää syksyistä iltaa Yle Liiksistä. Koska meillä ei ole kuin yksi kamera, niin siirryn ensimmäiseen aiheeseen luontevasti katsomalla tässä välissä paperia. Puolueiden nuorisojaostot ovat usein radikaalimpia kuin vanhemmat. Vihreiden nuoret köyttäytyvät öljytankkereihin, vasemmiston nuoret leipäjonoihin ja keskustan nuorisojaostossa, no siellä nyt ei ole kuin kaksi, Mauri Pekkarinen ja Paavo Väyrynen. Kokoomusnuorten Saul Schubach, hänpä köyttäytyi viime viikolla omiin sanavalintoihinsa ja köysi ei katkennutkaan. Kuului vain pallin kopsahdus. Yle Liiksin viikon sijalle 5 pääsivät nuoret toivot. Monet ovat kritisoineet Saul Schubachia siitä, mitä hän ajatteli lapsillisesta ja heikommasta aineksesta. Kokoomuksen sisällä häntä on kritisoitu lähinnä siitä, että miksi hän sanoi sen ääneen, mitä ajatteli. No uhri hän joka tapauksessa on. Tappouhkauksia satelee niin kuin trendikästä nykyään on. Mitä mieltä te olette tästä? No kyllähän minusta aina, kun joku parikymppinen vasta kotoa muuttanut nuori mies, jolla on isänsä firmasta ansaitulla kesätyörahalla ostettu Boschin pikkutakki päällä, ilmoittaa kovaan ääneen olevansa elävä esimerkki siitä, että jokaisella ihmisellä on elämä ihan omissa käsissä, niin kyllä mun mielestä siinä silloin ollaan siinä kokoomuslaisuuden ytimessä. Onko tämä nyt niin vakavaa? Teemu. Niin siis meillähän syntyy poliittinen skandaali siitä, että yksi 19-vuotias nuorisopoliitikko sanoi, että sosiaaliturva täytyy lopettaa. Onko maailma tuhoutunut nyt? Täytyykö meidän uudistaa viharikoslaki, jotta tällaiset puheet voidaan kieltää? Vai pitäisikö meidän ihan kysyä vaikka Kim Jong-unilta ohjeita siitä, että saataisiin semmoinen oikea poliittinen keskustelukulttuuri? Mutta Teemu, kyse on hyvin pitkälti siitä, että mitä tarkoittaa ja miten sen sanoo. Että jos esimerkiksi on sitä mieltä, että köyhille pitäisi tehdä jotain, niin silloin ei kannata sanoa, että köyhistä pitäisi tehdä saippua. Tai jos haluaisi kertoa jollekin naiselle, että on kiinnostunut hänestä, niin ei kannata 5 promille humalassa sanoa, että anna akka pesää. Kysyköhän multa nyt tätä tässä, miksei kannattaisi? No mutta fakta on kuitenkin se, että nuoriso haluaa aina kapinoida vanhempia arvoja vastaan. Mutta miten sä kapinoit, jos se nuori pää on jo valmiiksi täynnä sellaisia vanhanaikaisia, konservatiivisia, kokoomuslaisia arvoja? Ei siinä oikeastaan jää mitään muuta vaihtoehtoa kuin pukea ylleen aprikoosivärinen kasmirneuli ja julkisesti torpeidoida oma lupaava poliittinen ura. Mutta kokoomusnuorten tehtävähän on aina ollut viedä satiirikoilta aseet maalaamalla puolueesta niin alleviivava stereotypia, ettei kukaan muu sellaista keksi. Yle Liiksin saamien tietojen mukaan myös muiden puolueiden nuorisojaostot ovat päättäneet selkeyttää linjansa poistamalla kaikki estot. Kristillisdemokraattinuoret ovat tervehenkisen ja kiltin näköisiä nuoria, jotka eivät tuomitse ketään, koska ne kuvottavat saastaset takatuupparipervot saavat tuomionsa sitten helvetissä. No perussuomalaisilla nuorilla on hankalaa, koska aina kun he yrittävät tehdä jonkun oikein provokatiivisen ulostulon, niin eikö Teuvo Hakkarainen ole jo ehtinyt antaa pahemman lausunnon lehdistölle ympäripäissä motoristien bileissä afrikkalaisen ilotytön päältä? Yritä sinä olla nuoria sekoilla. Keskustan ongelmahan ei ole se nuorisosiipi. Keskustan ongelma on ne vanhat, että miten ne saataisiin pysymään hiljaa ja näissä lepositeissä. Aina kun keskustalla menee hyvin, niin jostain ryömii esiin Seppo Kääriäinen, jolla on jotain hemmetin painavaa asiaa turpeesta. Entä demarinuoret? Monien radikalismihan pehmenee aikuistuessa ja he liittyvät demareihin, mutta minkälaisia ihmisiä ovat nuoret demarit? No Pirjo, demarinuorethan on niitä, jotka haluaisivat päästä muiden puolueiden nuorisojärjestöpileisiin haistelemaan tuulia, mutta niitä ei koskaan päästetä sinne. Hei, demarit norkoilee tuolla ulkona, äkkiä valot pois ja musaa pienemmälle. Päästäkää sisään, meillä on punaisia kondoomejakin messissä. Jos ette päästä, niin Lindmanin Antti taltuttaa oven kumoon. No te tiedätte sen sanonnan, että jos ei ole nuorena sydäntä, niin ei ole vanhana veritulppariskiä. Mistä saisi voimaa jaksaa, kun oma usko ei riitä? Itse syön vitamiineja, urheilen ja katson uudelleen valitun Yhdysvaltain presidentin Barack Obaman voiton puhetta toistona Yle Areenasta. Yhä uudelleen ja uudelleen. Heijaan sillä itseäni uneen. Minä riitän, minä pystyn. Siellä 4. USA:n vaalit. Suomessa kunnallisvaalien äänestysprosentti jäi pieneksi, mutta voisiko se johtua siitä, että täällä äänestämisestä on tehty paljon hankalampaa kuin Yhdysvalloissa? Aina on äänestyslappu kateissa tai kynttilän alusena ja ikinä et muista, että mihin niistä yhdestä lähikirjastosta pitää mennä äänestämään ja siellä saattaa olla 2 ovea. Aivan liian sekavaa. Mutta Pirjo, Jenkeissä äänestys onkin elämys. Jonotus kestää 4 päivää. Siinä kuulee ihmisiä syntyy ja kuolee. Totta. Moni amerikkalainen jonottaa edelleen ja on ollut hyvin pettynyt kuullessaan, että tulos on jo selvä. Pitkän tovi jonossa viettäneet amerikkalaiset ovatkin nyt tiedustelleet, että no miten pääsikö se Ronald Reagan toiselle kaudelle. Osa taas on kauhistellut, että mitä? Ammuttu? Teatterissa? Ei!
Kyllä! Ja jos satut pääsemään äänestyspaikalle, niin joudut täyttämään 12-sivuisen äänestyslomakkeen. Mitä? 12-sivuisen? Vaikuttaa aika pitkältä. Mitä tämä lomake sisältää? No, tässähän äänestetään samalla myös senaattoreista, kongressiedustajista, homolaista, siitä saako siipikarjasi harrastaa haureutta julkisesti. Joo, sittenhän täällä näyttäisi olevan 3 sivun ote viettelysten vaununäytelmästä ja taas tämmöinen värityskuva, jos joku on tullut lapsen kanssa paikalle. Asiantuntijathan ovat arvioineet, että tähän äänestyspäätökseen saattoi vaikuttaa jopa se, että kumpi ehdokkaista esiintyi miellyttävämmin sändimyrskyn tuhojen keskellä. Minustakin se on tärkeää, että miten ehdokas esiintyy. Obama osasi jotenkin joka sekunti pitää kasvonsa oikeassa asennossa. Vähän niin kuin minun muovinukkeni Mikael, joka hallitsee itsensä. Kari, mitä mieltä sinä olet? Toi on kyllä jännä tuo amerikkalainen demokratia, että vaikka saisi vähemmän ääniä, niin voi silti voittaa vaalit. Tuollainen systeemi pitäisi saada kyllä Suomeenkin. Saatais vihdoinkin Väyrysen Paavo Suomen presidentiksi. Näinhän se on. Teemu. Romneyn mielestä lähes puolet amerikkalaisista ovat tyhmiä ja ymmärtämättömiä ja heistä ei kannata olla kiinnostunut. Kokoomusnuorten Saul Schubach sanoi, että juuri tällaisen vasemmistolaisen hempeilyn takia Romney hävisi vaalit.